lyhyesti, täällähän on niin kuin, tätä voisi kuvata yhdeksi suureksi hybridilämmitysjärjestelmäksi kaikkia näitä laitteistoja, joita täällä näkyy. Ja tässä meidän FRE-hankkeessa sitten merkittävä osa näistä meidän niin kuin sisällöstä, jota ollaan tehty ja tekemässä, niin liittyvät jollakin tavalla rakennusten energiajärjestelmiin ja talotekniikkaan, niin ollaan sitten parhaan mukaan koetettu niin kuin linkittää ja liittää niitä sisältöjä tänne virtuaaliseen maailmaan, että saadaan vähän sitä niin kuin, yhdistetään vähän sitä niin kuin kaaviopuolta ja perinteisempää PowerPoint niin kuin opetusta tämmöiseen niin kuin virtuaalimaailmaan sitten. Ja näytän pari esimerkkiä meidän tuotoksista, eli täällähän on täällä Labrassa esimerkiksi maalämpökaivo lämpöpumppuineen ja yksi tämmöinen osaamiskomponentti tai oppimismateriaali, mitä ollaan tehty, liittyy lämpöpumppuihin ja lähtee pyörimään tällä Moodle-alustalla ja vähän jotkut materiaalit menee syvemmälle, jotkut ei niinkään syvälle, mutta useimmat on kuitenkin niin kuin jaoteltu tämmöiseksi niin kuin pureskeltaviksi kokonaisuuksiksi. Esimerkiksi lämpöpumppu ja niiden toiminta niin on tämmöiseksi sopiviksi paloiksi laitettu. Ja tarkoitus on, että kaikki sisältö olisi myös niin kuin kännykällä tai muulla niin kuin älylaitteella sitten avattavissa. Esimerkiksi lämpöpumpun, tuolta tulee toi tielle tuosta. Lämpöpumpun toimintaperiaate käydään muutamalla, 14 kalvolla läpi näissä on vaihtelevasti vähän tämmöistä, sanotaan interaktiivistakin sisältöä ja ehkä noin 5-10 niin kuin kalvon välein sitten ikään kuin vähän herätellään opiskelijaa ja katsotaan sitten, että onko mitään jäänyt mieleen tämmöisillä lyhyehköillä kyselyillä tai tämmöisillä mini-quizeillä. Ja samoin on sitten esimerkiksi hybridilämmitysjärjestelmästä, eli oikeastaan liittyy melko lailla kaikkiin näihin laitteistoihin, mitä täällä tilassa löytyy, niin on samantyyppinen kokonaisuus tehty tästä aiheesta ja täällä on esimerkiksi sitten hyödynnetty vähän erilaisia, tehty tämmöinen interaktiivinen hybridikytkentä tehtävä, jossa sitten erilaisia komponentteja pitää kytkeä ja yhdistellä toisiinsa. Eli melko lailla on vähän niin kuin rikottu perinteisen PowerPointin niin kuin kaavaa ja pyritty vähän niin kuin aktivoimaan sitten näitä, kuka näitä sitten käykään läpi. Sitten tuolla yksi meidän niin kuin tekeillä olevista oppimispaketeista liittyy kiinteistöautomaatioon ja tässä viereisessä lämmönekohuoneessa on sitten haluttu niin kuin näitä kiinteistöautomaation komponentteja ja periaatteita sitten näyttää täällä ihan täällä virtuaaliympäristössä. Eli tämähän on oikeastaan täysin automatisoitu tämä koko laitteisto ja järjestelmä täällä, niin tänne on ikään kuin suunniteltu tämmöinen niin kuin oppimispolku, missä sitten käydään näitä automaatiojärjestelmän asioita läpi. Ja eli täällä esimerkiksi käydään valvonta-alakeskusta, kerrotaan siitä vähän enemmän, mitä kaikkea sieltä löytyy, millainen käyttöliittymä siinä on. Ja seuraavalla rastilla sitten vähän avataan tätä teknisen niin kuin dokumentaation säätökaavion niin kuin periaatteita. Ja sitten esimerkkinä katsotaan sitten vähän tarkemmin yhden
tilasta löytyvän lämmönjakokeskuksen toimintaa ja sen niin kuin periaatteita ja komponentteja. Ja täällä on sitten merkitty, täkätty tähän näkymään sitten enemmän näitä tuota lämmönjakokeskuksen osia, ja niistä kerrotaan sitten vähän kustakin vähän enemmän, ja myöskin tästä keskuksen tuota nestevirroista, tämän tyyppisistä asioista. Ja myöskin meillä on Frey-hankkeessa sanotaan 4-5-6 videoita työn alla. Ne on vielä lausuntokierroksella ja ensimmäisten kommenttien jälkeen tuota muokattavana, mutta ajatus on, että jokaisen niin kuin tämmöisen oppimiskomponentin tai moduulin niin kuin yhteyteen tulee sitten tämmöinen niin kuin lyhyehkö muutaman minuutin esittelyvideo, josta nyt ihan vilautan tässä nyt ainakin alkua. Eli näistä niin kuin esittelyvideosta saa ainakin niin kuin tämmöisen yleiskäsityksen, mitä näissä komponenteissa ja sisällöissä sitten tullaan käymään tarkemmin läpi. Siinä meillä tähtänä Eetu Jääskeläinen täällä. Jep, tosiaan tämä virtuaalinen oppimisympäristö tai tämä alusta, niin kuin ehkä huomaakin vielä, niin on pitkälti niin kuin koekäytössä. Ja ajatuksena kuitenkin, että tämä tulee olemaan tämmöinen niin kuin Frey-hankkeen ja muiden hankkeen tämmöinen yhteinen niin kuin alusta, mihin voidaan sitten linkittää eri materiaaleja ja sisältöjä ja virtuaalisia malleja ja muita virtuaalisia kaksosia. Että tämmöistä on meillä työn alla ja myöskin sitten tämä koko järjestelmä on sitten niin kuin hallittavissa tämmöisellä käyttöliittymällä sekä tuolla paikan päällä että sitten myöskin etäkäyttömahdollisuus on nykyään olemassa, että palvelee sitten niitä opiskelijoita ja muita niin kuin kiinnostuneita, jotka ei tänne paikan päälle pääse tutustumaan. Tämä oli nyt tämmöinen hyvin lyhyt ja ytimekäs lisäys tuonne Harrin esitykseen, mutta mulla on oikeastaan tässä vaiheessa muuta kerrottavaa tästä on, että tietysti mielellään koitan vastata kysymyksiin, jos semmoisia löytyy tästä. Juu, siellä takaa. Tässä on mikrofoni. Eli kenellä kaikilla tuohon on pääsy? Pitääkö olla opiskelija vai henkilökuntaa vai jotain muita vipposkonsteja? Tällä hetkellä täytyy olla niin kuin opiskelija tai henkilökuntaa. Ei tietääkseni ei ole jaettu sitä mitenkään niin kuin julkiseksi vielä. No miten se henkilökunta esimerkiksi pääsisi? Kehen pitää olla yhteydessä? Tai itse asiassa, täytyy nyt miettiä, mikä on se sopiva kanava jakaa tämän niin kuin linkin, mutta voidaan vaikka tilaisuuden jälkimainingassa miettiä. Tai ehkä Harri voi vastata, olisiko tähän joku sopiva kanava, miten näitä niin kuin mainostaa henkilökunnalle ja opiskelijoillekin. No siis viestinnällisesti ollaan tulossa ulos tässä kevään aikana, mutta sitten tietysti jos vaan rekisteröityy tuonne Empathic Buildingiin, niin sieltä pääsee avaamaan sitten tämän kyseisen 360 kuvauksen ja sitä kautta sitten on access sinne. Jes, ei täällä ole muita kysymyksiä, niin kiitos.